Mut joina iltoina me ei suinkaan tehdä mitään fiktiivistä olentoa, me tehdään kunnollinen historiallinen hahmo. Joo, me tehdään profeetta Muhammed. Ja tämän tekee vaarallisesti. Sen pelkästään, että nyt tekisi pistekakkaspermataulun profeetta Muhammedista, niin se voisi olla vaarallista toimintaa. Ja se tekee nimenomaan vaaralliseksi se, että niitä ei tehty vielä riittävän montaa. Joo, koska Jeesuksesta jos joku tekisi pistekakkaspermataulun, niin kaikki olisi vaan jako oikeasti taas. Niin siinä on vielä työtä tehtävänä.